Ja kaikkihan tietää tällaisen hienon paikan kuin Pöljä. Minustakin on muuten joskus ollut Tirkkaleriassa kuva Pöljäkyltin vieressä. Mutta tässä olisi Pöljä saunamittari. Viileä, lämmin, kuuma. Ja sitten tuolta eteenpäin vain Pöljä viihtyy. Ja sitten täällä alhaalla on ihan sama laulu. Eli siis, miten tää nyt pitäisi sitten kommentoida? Mene ja tiedä, mutta Pöljä, saunamittari.